tästä ei pystynyt skippaamaan näitä animaatioita. Look here, Walters. Your profile shows that you're a man to be trusted, even allowing for your stint in the nut house. I've packed you with armaments. I demand your complete cooperation. Our reconnaissance reports have confirmed Sebastian Marsh, the manager of the refinery, will be out of town on business. He's left his son Jacob in charge of operations. We won't get a better chance to launch this raid. Our mission is to capture Jacob Marsh. He may be our only chance to get under the skin of the Marsh family. We must secure him alive. Even with Sebastian away, we expect the refinery to be heavily guarded. I'll fill you in with more details when we have breached the main doors. Jack, you better stay in the car while my agents secure the entrance. Get in your positions, agents! Keep sight of the loading bay! On the roof! Sustain your fire! Take them down! Hold your fire! Cooper, get those damn doors open! Jaa, nyt käy huonosti kaverille. No, wait! Cooper! Take cover! Get clear of the car, Jack! Now! The road check. The gunner is too holed in. None of us can make a clean shot. For God's sake, Cooper, get your men out of there. They're sitting ducks. Nonsense. We'll lay down some covering fire. You get your ass up there and show us what you can do. What? You heard me. Now go! I can't get a clean shot. Get that stay passing. Tästä pääsee. Tästä pääsee tänne laatikoiden taakse. No niin. Tähän pykin kätevä koukkaus. The area is clear. It's locked. Well done, Jack. Wait by me while my men secure the area. Check reception. It's locked, sir. Break it down, then secure the area. I want Marsh alive. Everything else is a viable target. Fall out. Jaha. Understood, sir. FBI toimii näin. Okay, Hoover. What's the plan? Mennään sisään ja mutaan kaikki. I want to know where the hell they're getting all this gold. Come on, let's take a look around. A mug, a pack of smokes, and a book. Reception must get. Oh. What the fuck is that noise? It came from somewhere below. What the hell? Yeah. What happened down there, Agent? Did you find Marsh? Jaha, se ampui oman agenttinsa. Jack, he was just a field agent. He knew the risks.
Uh-huh. The power's been cut from the elevator. It must have been shut down from the mains. You try the next floor down. See if you can find the generator. I'll secure this floor. Jaha, pitäis mennä alakertaan sitten. Ruhtinaallisesti mahdollisuuksia valita. Niin, jos se tallentaa tuossa, kun vaihtaa tota noin, kerrosta, niin... Pystypään tästä menee takaisin ylös. Outsider! Ammuin molemmat hutiin. Track generaattori on viallinen. Don't let him get away! Vähän niinku Resident Evil, että jos sä ammut ne ensimmäiseen syväläiseen ne... Okei, pieni pyörä. Tästä puuttuu itse asiassa hihna. Ei kun tossa oli tallennuspiste. En yhtään huomannut. Taas niin kuin niin täysin sokeena, niin pelaan tätä. Tämähän auttaa muuten ihan kummasti tämä tallennuspiste. Mä mietinkin, että nyt oli pakko pistää jotain niin kuin... Tuo Tommikan tyyppi oli nyt aika vaarallinen. Onneksi nää ei ole järin tarkkoja, mutta... It's a drive-by machinery. Kaveri tuli vaan tyynesti oven läpi. Piti mennä mahdollisimman nopeasti läpi. Noin. Track-generaattori. On virtaa. I can't press the button. It's enclosed behind a glass panel. The panel is shut tight. This control panel must activate the bucket track. Tarvinkohan mä jonkinlaisen avaimen tai jotain? En tarvi, mutta tarvii vaan niinku... I've already done that. Hypätä sille rikkinäiselle catwalkille. Se hyppiminenkään tässä ei ole kovin helppoa. Tää ei ole... Joo, se ei suostu hyppäämään tästä näin.
näitä Bethesda-pukeja ilmeisesti tää just tän kanssa tää näin puljaaminen niin sanotusti. Et on jo ollut silloin rikki. Eli tämä näin ja tohon pitäisi yrittää. Ei kun mähän voin tähän näin mennä. Mähän voin tästä hypätä alas. Just tähän näin. Eikö joskus vaan tuntuu olo niin tyhmältä, niin... Oiku kiva. Jaha. Kaverille kävi vähän huonosti. Tosta varmaan pääsee muuta pihalle. Tää kuulostaa siltä, että on pomotappelu itse asiassa menossa. My precious. Kutoin seiskasta tulee. Hehehe. Tääkin ampuu sitten sillä lonkalta. It doesn't look as if this machinery's been used in some time. Yummy. Jaha, olemme taas mielisairaalassa. Onko tämä takautuma vai... Onko tämä peli itsessään takautuma? Kiva verta. Ihan normaali päivä Arkhamin mielisairaalassa. Tää preissaaminen itseasiassa pitäisi vähentää myöskin aseen rekyyliä. Stop right there, Marsh. Goodbye, Mr. Walters. That's on Jacob Marsh. Oh no. Okei, muistetaan missä tässä oli. Hyvin meni. Okei. Ilmeisesti niinku muutama teräsbetonin pätkä, niin saattaa estää niinku sen laitteen toiminnan. Okei, jälkeen menemme uudestaan sinne lihamyllyyn. Tallennamme ensiksi onneksi. Voisin säästellä ammusvarastojani ja vaan yksinkertaisesti lähteä sillä mahdollisimman nopeasti
ottaa ritolat. Mutta kiva, että herra Mars jää niin meitä odottamaan tänne. Niinku tää on niinku, okei. Se oli kommunikoitu, että toi Mars juoksee tonne noin, et... Okei, eli olemme... siellä on... Elevator control. Danger high voltage. This should get the elevator running again. Mitäs me saatiin? Se on revolverin ammuksia. Ja. Pitäisikö tähän modia, että mikä olisi tekisi tästä Tommikanista oikeasti silleen niin paremman? Okei, me ollaan toimistossa. Toinen revolveri. Looks like a secretary's desk. There's nothing of any interest on the desk. This must be the Marsh family office. Löytyköhän täältä jotain kivaa? Oh, it's a letter from Sebastian Marsh. Mun piti tää ottaa. I expect you expect to return home shortly. I look forward to seeing you all again. Sebastian Marshilta. Eli tän Marshien perheen ylimmältä johtajalta. Foundry. Tähän sieltä löytyy. Hehe. Arvauksia, mitä löytyy Marsin tehtaan kellarista. Katsojilta. Mitä ehdotatte? Mitä kamalaa täältä löytyy? Ei sitä mitään hyvää tietenkään. Mitä kyllä tää kaveri tetsaa? Walter tetsaa, vaikka sitä on lyöty ja ammuttu. Vanha kunnolla on viväijytys. Tässä oli toi liini. Ensimmäisiä pelejä muuten, missä on tämmönen liini ollut. Kurkata niinku tästä kulman takaa. Cold processing. It won't budge. Tähtäin muuten tekee vähän tästä paremman. Tää ei mitään katsoja tietenkään näe, mutta... Don't let him through!
cut him down. No, friend. All that lasts. Kumma paikka. Noi. Katsotaan, mitä kauheita täältä seuraavaksi löytyy. Te arvailitte, että mitä hän mahtaa Marsin kellarissa olla. No, se selviää varmasti. Okei, tästä pääsee kans alas. Näin mä. Jack, I'm up here. Do something for Christ. Edgar Hoover. As for you, Mr. Walters, we've just about had enough of your meddling in Innsmouth affairs. It was my pleasure to inconvenience you, Marsh. After you've watched your copper friend here die, I'm coming after you. Shoot him! Shoot the screwy bastard! Quickly, Jack! No time like the present! Oh, for that copper! Hurry up, Jack! Se ei halunnut jäädä tappelemaan. Joo, ei se... Se ei ollut kovin urhea. No sweat. No sweat. No, pysähtyykö se? Joo, se lähti tulemaan ylöspäin. Kyllä, kyllä. You have my false gratitude, Walters. No, totta kai. You'd make a first-rate agent. Too bad you got that stinking attitude. A lousy night of torture can really grate on a man's mood. If your aim was as sharp as your wit, then Marsh wouldn't have gotten away. Your orders were to take him alive, not blow his brains out. That was before the crazy psychopath tried to kill me. Besides, he left his briefcase by the controls. There's probably enough evidence in there to sanction a full-scale raid. So I couldn't care less if you bring him back in small boxes. Just get the bastard. I've already done that. Hoover's rescued. So get a move on. What are you waiting for? Marsh won't come back this way, Walters. You're gonna have to hunt him down. What are you waiting for? Marsh won't come back this way, Walters. Damn it. You're gonna have to hunt him down. Marsh must have locked it behind him. Eli joudumme palailemaan takaisin sitten. Taakse palailua oli sen verran paljon niin näissä vanhoissa peleissä, niin sen takia se taitaa nykyään olla vähän sellainen niin kuin perusopetus, että ei missään nimessä palata enää taaksepäin. Mitähän siellä pohjassa on? Hehe. Cold casting. Chemical storage. En tiedä mikä toi on. Mitähän toi tekis miehelle? Mitähän tuo ylhäällä olis? Okei, nyt se on tullut pois sieltä laavasta. Se on edellisessä huoneessa. Joku laite meni pois päältä. Me ollaan.
Ouch. You are different, Jack. Wake up, Mr. Walters! Oi ei. Meidät päijytettiin. You've got no idea what to the deal it was for. I want you to witness the power of the Order of Dagon. Aya Dagon! Aya Hara! Jack, you're not looking so good. Don't worry, it'll all be over soon. I'm gonna kill you, you creepy bastard. Yes, yes, of course you are. But let us wait till after, people. Tommonen. Se on Chocoth. Pomo tappanu Chocothia vastaan. Se voi sen noinkin sanoa. It's no use. It needs a new fuse. Powerful electrodes used for running an electric current through the vats below. Elektrolyysi paikka. This looks like a reasonable hiding place. There's something following me. I gotta get moving. Okei, eli Chocothin ohi pitäisi hiippailla. Se on muuten aika iso. Kyllä tää on aika kuumottavaa menoa. Sehän tykkää niinku laavaltaassa olla sun koti, kun se on protoplasmaa, eikä mitään niinku... Äyts! Pois ne tentakkelit! Antaa selkää mulle. Se söi mut ylhäältä. 2000 years later. Oh, fuck. Mennään tänne näin. Odottelemaan ihan rauhassa. Sitten tarkistetaan noin kaksi. Varsin huvittavaa vertailla näkymiä. Viivettä on auki kaksi YouTubea ja yksi vitsi. Vitsi kängynykällä aikas online PC:llä 3-5 sekunnin viive. Uupituupi kännillä 10 sekunnin viive ja PC:llä noin 5 sekuntia. Kolmella laitteella kun pyörittää, niin voi edes vähän verrata. No joo. It's no use. It needs a new fuse. Blown fuse and the smell of burning metal. This looks like a reasonable hiding place. Joo, ei. Ottaa olla vähän. Mut siis toi on aika normiviive. Kuten 20 sekuntia yleensä sitä pidetään sillä, että se ei ole enää niinku reaaliaikaista. I gotta get moving. Musiikki väheni. Joo, tossa on toi kyttävä tentakkeli on välillä vähän ärsyttävä. Koska siis mun mielestä siinä ei ollut taas ihan hirveen montaa estettä. Tää on turvallinen nurkka. This must activate the vat pump. Can't see anything of use. I don't see that improving its mood. Tämä meni ihan hyvin kyllä. Mutta niin
sitten se seuraava osuus. Sinne pääseminen ei ole ongelma, mutta se että mitä sitten sieltä pääsee pois, niin se on eri asia. Limoa täynnä näköjään toi. En yleensä menisi tästä näin, mutta kun on pakko. Tentakkelista sai naamaa. What's happening to me? Mielenterveys on vähän ehkä alhaalla. Nyt tässä oli tää kohta, että mulla toki asiaa mutkista jako kännykästä läppärille, kun taas oma PC ja oma netti ja mutkista alkoi se lisää, että olet kännykässä vitsissä ja jatun kautta YouTubessa läppärillä. Kyllähän se kaikki kaistaa kuluttaa. Eli onko tässä... Joo, okei. Eli mun täytyy vaan yksinkertaisesti tää jotenkin saada ärsytettyä. Jos tässä tulee nyt liikaa vahinkoa, niin se on sitten Saronoa. Tiedän, onko mä täällä turvassa hoitaa vammat. Voidaan kokeilla ainakin. No tää oli helppo. Tää voi vieläkin mennä täysin päin mäntyä. Tää operaatio. Hehe. Limavuoren ohi juostaa. Sitten. The fuse is blown. That should fix the problem. 30 ampeeria. Elikkä. Tuolla on ovi. Ja siinä oli mun tallennuspiste vieressä. Niin. Perhaps a touch more stimulation is needed. Joo. Ei oikein tykännyt tosta sähköstä. Finally! On tässä muuten säädettykin. Mihinköhän nyt pitäis mennä? It's locked. Täällä on joku ovi. Metallinen ovi. The door's bolted shut. Come on. Oh shit. What the hell is that? Pystyykö ton sulkee? Ei. Ei muuten jäänyt hirveesti aikaa muuten. Sillain sekunnin murto-osia ehkä. Aika tarkka kyllä ajoituksesta.
se ei vaan ne hauskaa niinku pedanttisesti niinku enää niinku 20 kertaa yrittää jotain juttua, kun siis se on, sun täytyy vaan niinku sekunnilleen painaa oikein. Mut tietysti tämmöisistä näin niinku suunnittelun kukkasista on ehkä niinku sitten moderni pelidesign kuitenkin syntynyt, että ei enää ruvetaan miettimään nykyään sitä käyttäjän mukavuutta hieman enemmän kuin mitä on tuohon aikaan mietitty. Tietysti tämä on pedestrian peli, eikä se käyttäjän mukavuus ole nyt ollut ikinä niille se kaikista tärkein juttu, mutta toivottavasti jatkossa on. Esimerkiksi Skyrimin UI nyt ei ole millään tavalla mukava kuiteskaan. Ouch. Tossa on hätä tota noin niinku. Se on itse asiassa, tää ei varmaan avaudu, vaan toi todennäköisesti, koska tossa on hätätikkaat. Emergency door release. Okei. Voisitko painaa sitä? This is taking too long. Tää on painettu. Nyt me pääsimme pois. Jaha, Edgar Hoover. Mr. Walters, I see you made it at last. Joo. Marsh managed to give you the slip. Juuri ja juuri. Fortunately, we had him picked up as he tried to flee. The order of Dagon will make you pay for this, Hoover. I am Cthulhu. I am Dagon. Get this ugly bastard out of my face, Agent Hopper. Yes, sir. Come on, Marsh. Move it. Hoover, you got to evacuate the building. There's something down there. All in good time. All in good time. Marsh's possession. A key he was most reluctant to give. Mä haluaisinkin nähdä niinku sonkot vastaan FBI-agentit matsi. To an additional floor at the very foundation of this refinery. Ylimääräinen kellari, mitähän siellä on? To flatten this place to the ground. I want you to find a way down there and check it out. Not a chance. I already told you, there's something down there. I barely got out alive. I made it clear back at the asylum, Mr. Walters. I don't make requests. No, niinpä tietysti. Okay, but I'll be needing another gun. Joo. Okay. Elikkä. Paitsi että pystyisikö tuo aapelin varassa laskeutuu alas. Next level thinking. Joo. Tämähän on ilmeisesti puoliksi apina. Nyt mä tipahdin siitä vahingossa. Eli mun periaatteessa tarvii vaan... Ähä, kiva. Kyllä, pomo. Ja luukku kiinni. Miten mun pitäisi päästä takaisin? Oi, oi. Se oli uskaliasta, mutta se toimi. Hengitetään rauhassa. Taktista hengitystä. Noin.
tästä se sitten lähti, että peleissä on niin kuin mielenterveyttä simuloidaan jotenkin. Amnesiahan oli aika tehokas kanssa tässä, että se rupesi simuloimaan näitä samoja tosiaan. Niin kuin. Tuo on muuten varmaan jonkinlaista. No se hissi on tuossa entisenä. Kultaa. On niillä aika paljon kultaa ollut kyllä. Haa. Olen etsivä tein havainnon. Kaksikymmentä saa aikaa ennen kuin räjähtää. Joo, sanitylossia voi vähentää. Kyllähän niin noilla törkeästi rahaa on jos niillä on noin paljon kultaa. Pitää se on peräisin. It's a secret gold vault. This must be where the marshes hoard their wealth. Pystynkö ottamaan kultaa mukaan? No, tähän pitäisi olla ihan törkeen painaviakin kaiken lisäksi. Tämä näyttää vähemmän korruptoituneelta. Mulla vaan ostaa 4-5 nyt. Tosin se ei jotain shokkotia vastaan niinku auta yhtään. Tää on vähän sama kuin Alien Isolation pelissä, että sä saat sen revolverin kohtuullisen alussa pelistä, mutta silleen ei yhtään mitään Alienia vastaan. Tää meillä on Half-Life, tässä ei voi hajottaa noita laatikoita. Jaha, siellähän se meidän kaverimme on. Se on vähän ehkä kärsinyt. Niin, että Marson käyttää Sokkotheja vartioimaan niinku omaa kultaansa. Gas flow control. It's a valve for controlling the flow of gas. It won't open. This pressure valve controls the flow of gas. Eikö tää tykkää kaasusta? Turn the bolt with my bare hands. Okei, niin tarvitaan tommonen. Tai sitten toi hirveän myrkyllistä kaasua. Oli hirveän myrkyllistä. Se oli hirveän myrkyllistä kaasua. Controls the flow of gas. For controlling the flow of gas. Tarkoittaa sinappikaasua täytyy olla, jos se... I can't turn the bolt with my bare hands. Jos se pystyy tommoseen tentaakkelioljoon, niin... Tässä sokkotti oli, se oli protoplasmaa, eli jotain niinku... The door is bolted shut. Käsittämätöntä ainetta. Käytännössä.
Ah. Voi kiva. Okei, sokkot ei ole hirveän hyvässä hapessa. Hullun rohkeudella. Can't turn the bolt with my bare hands. There's something in my head. There's no escape. Tää on nyt päällä. Kolmonen on päällä. Mä oletan, että mun pitäis nää kaikki saada päälle. Tämäkin on päällä. Joo. Eli sitten pitäis vaan tosta yhdestä päästä ohi. Mikä on ehkä helpommin sanottu kuin tehty. Tai sitten mun pitäis kerralla saada tää oikein, mikä on sellainen, että joo, hyvää päivää. Hyvin menee. Ehkä se ottaa vähän vahinkoa tuosta. Nyt nää on kakson päällä. Jos mä nyt käyn kääntämässä ton. Ja se ongelmahan ei näissä ole se vaan se, että niinku tää peli ei juurikaan anna sulle niinku vinkkejä, että mitä sun pitäisi tehdä. Että se kaikki pitäisi itse niinku keksiä. Kaikki on nyt päällä ainakin. Taas nyt. Ouch. Toi ei ollut kovinkaan. Toi kovinkaan hyvä juttu. Paljonkohan aikaa on jäljellä? Okei, mä pääsin C-holviin. Täällä on, tää näyttää vähän räjähtäneet. Niinku täällä olisi kaasuräjähdys tapahtunut. Kumma juttu. Kumma juttu, kun kaasuräjähdys on. Mitähän käy? Mä varmaan kupannut aika tehokkaasti nuo aikaani. Täytyykin ruveta niin etenemään aika rivakasti. Okei. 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 Tää näyttää tosi hyvältä. I can't pick it up. The gem is firmly locked to the... Noni. Toivottavasti Antsu sun vanhemmakin tykkää tulukauhusta. Can't be pried open with my bare hands. Mutta minullahan on työkalu. Okei, tätä voi työntää. Interesting. Huoneeseen lukittu tulun kanssa. Can't pick it up. The gem is firmly locked to the pedestal by an ornamental. Okei, nyt kaan sanity lähtee. Okei, nyt alkaa sanity olla kyllä sen verran lopussa, että
Aa, niin tossa on tommonen Dimanki tossa oven päällä. Ei ollut muuten hirveen kaukana. Ehkä kun tulupat saan. Okei, nyt se on liian kaukana. The claw can't be pried open with my bare hands. Se on nyt ollut yli. Se on korjaa liikaa. 1, 2, 3, 4. Se on parempi. 1, 2 eteenpäin. 1, 2. Siinä pitäisi olla. Päästäänkö pois? Noni. Jotain tapahtui. Jees. FBI-agentti. Hoover! Sinä rakastat minua. ei ollut Hooveri, vaan se töykeä. No siinä on Hooveri. Some sort of shrine. Probably used by the Marshes for private worship. And the oversized gargoyle? Oversized gargoyle. That's Cthulhu. Fellas, Walter tietää tämän jotenkin. Under four floors of brick and metal. Okay, Walters, let's get out of here before this place blows. Okay, ihan kiva, että FBI-agentit sentään niin kuin olivat valmiita tulemaan hakemaan minut. Ennen kuin toi boksahti, joo. Semmonen helvetillinen raidi. Order of Dagon. Tää menee pahemmaksi ja pahemmaksi koko ajan. Mikä on ihan loistavaa. Porukat ei ole kotona, muuten en pystyisi katsomaan isolla ruudulla. Näin mä ajattelinkin, että kyllä. Mutta tosiaan, niin kun tossa nyt töhöttiin niin kun aika paljon ton Sokotin kanssa leikkimisessä meni aikaa. Niin täytyy varmaan joku toinen päivä jatkaa tätä Order of Dagonia. Tää menee hyvin tota noin niinku eeppiseksi. What the hell was that thing in there? Some kind of monster jellyfish. Raid hit pay dirt. Ne sai todisteita marsseja kohtaan. Bakteeriasetta. Okei, merijalkaväki on hyökkäämässä Dagonin orderin päätukikohtaan tai päätemppeliin. Sergeant Carter. Kukaan tämän Lovecraftin Carterin kanssa jotain? Onkohan sukulaisuutta?